Eli meillä on tunnetusti vain yksi maapallo. Eli tässä tuskin teille kellekään kerro mitään uutista. Mutta me kulutetaan tällä hetkellä yli 1,5 maapallon edestä luonnonvaroja joka vuosi. Ja jo niinkin pian kuin vajaan 30 vuoden kuluttua me tarvittaisiin yli 3 maapallon luonnonvarat tähän meidän elämiseen ja elämäntapaamme. Ja siinäkään en kerro kellekään mitään uutista, että näin ei ole. Sitten se toinen slaidi niistä kuvaa turvallisen elinympäristön rajoja. Ja tämä on syytä katsoa sillä tapaa huolella, että kun me usein puhutaan esimerkiksi ilmastonmuutoksesta ja se on kaikkein päällimmäisenä, niin me ei päästä itse asiassa ratkomaan mitään näitä haittoja, jos me katsotaan aina ainesosa kerrallaan. Se on vähän sama kuin kalakeitto yrittäisi keittää niin, että ensin keittää perunat ja sitten kistelee vähän aikaa, että keitetäänkö sitten porkkanat vai laitetaanko kalat. Ja eri kattilassa tietysti. Ja sitten ihmetellään, kun ei synny kalakeittoa, kun syntyy vaan keitettyjä porkkanoita, pottuja ja muikkuja. Ja usein tämä ilmastonmuutokseen pelkältään keskittyminen saattaa johtaa muun kestävyyden kannalta päinvastoin kielteisiin vaikutuksiin. Ja tästähän esimerkiksi vesivoima monin paikoin on tämmöinen hyvä huono esimerkki. Toki kyllä on uusiutuvaa, mutta sen vaikutukset sitten luonnon monimuotoisuuteen ja vesistöihin onkin sitten ihan toinen juttu. Tai vaikkapa palmiöljyä ja uusiutuvaa energiaa. Ja kun katsoo kuvaa noista luonnon rajoista, niin siellä näkee, että tietysti tuo ilmastonmuutos on iso, mutta se ei ole pahin. Vaan pahin on toisaalta meidän tuntemattomat uudet uhat. Ja tästä esimerkkinä on tietysti mikromuovit, jotka leviää mikro- ja nanomuoveina niin maaperään vesistöihin, kalakantoihin kuin muuannekin. Ja sitten itse asiassa ravinteiden loppuminen, jossa tietysti tämä systeeminen haaste tulee erinomaisesti esille, koska se, mikä kalliilla Marokossa tai Algeriassa louhitaan, kuskataan tänne ja levitetään peltoon, niin tulee vain 17% hyötykäyttöön. Ja yllätys, yllätys, se loppuosa huuhtoutuu meidän vesistöihin ja sitä kutsutaan jokien, makeiden vesien ja merien, kuten Itämeren, pilaantumiseksi. Eli toisaalla arvokasta luonnonvaraa hukataan ja toisaalla sillä aiheutetaan merkittäviä ongelmia. No se, mikä on tässä tärkein nähdä, on se, että itse asiassa se isoin vaikuttava uhka on tämä koko biosysteemin toimintakelpoisuus, eli luonnon monimuotoisuus. Ja se on tuolla kolmantena tämmöisenä kärkiuhkana, ja sitten maankäytön muutokset on siihen liitoksissa oleva ilmastonmuutoksen kannalta rinnasteinen haaste. Ja itse asiassa kaikkien näiden turvallisen elinympäristön kulutushaasteiden osalta samalla tapaa kuin tuo meidän kulutus kiihdyttää kasvuaan luonnonvarojen osalta, niin myöskin matkamme sinne punaiselle tai tummanpunaiselle osa-alueelle, jossa maapallon kantokyky on ylitetty, niin kiihtyy entisestään. No, katsotaan siitä sitten erityisesti tämä vesien laatuongelmat on teille hyvin tuttuja, mutta hiukan tätä sekä kalakantoja ja muuta luonnon monimuotoisuutta, että miksi siitä nyt on tullut tämmöinen uusi musta. Ja sitten se on se seuraava slaidi siinä. Ja itse asiassa luonnon tilan heikkeminen ja sen kautta ekosysteemipalvelujen heikkeneminen on ollut kaikkein nopeita, vielä nopeammin kuin ilmastonmuutos kiihtyvä ilmiö.
se on ollut sitä jo 80 vuotta, 50 vuotta, mutta nyt viimeisen 20 vuoden aikana, jolla se on pyhästi luvattu pysäyttää, niin se on, sen häviämiskato on vain kiihtynyt. Ja ne on ilmastonmuutoksen kanssa toisiaan joko hillitseviä tai ruokkivia voimia. Jokainen tietää, että monilajinen niitty kestää paremmin ääreisiä sääilmiöitä ja uusia tuholaisia. Ja myöskin kaikki lajit selviävät siellä paremmin kuin yksi lajissa viljapellossa. Ja taas sitten toisinpäin, silloin kun meillä on enemmän kasvustoa ja meillä on monimuotoisuutta, niin kykymme torjuu ilmastonmuutosta on parempi. Ja nyt me itse asiassa ollaan näiden kahden toisiaan kiihdyttävän voiman puristuksessa. Ja maailmanlaajuisesti noin 1 miljoona eläin- ja kasvilajia on uhassa kuolla sukupuuttoon, ja me ollaan noin valtaosa sekä nisäkäs että muista lajikannoista jo kadotettu. Ja me kaloista ei puhuta niin paljon, mutta tämä on sekä makean vesien kalakannat, että sitten se on myös merien kalakannat, sekä syvänmeren kalat että pintavesikalat, jotka laji köyhtyy ja koko köyhtyy ja määrä köyhtyy. Ja sen takia meillä on nyt tulossa EU biodiversiteettistrategia ja ennallistamisasetus, koska ilman tätä olisimme sitten aikamoissa pulassa. Ja tämän pula näkyy seuraavalta slaidilta, 5. Ihan voitte katsella siinä hetken. Tämä on ilmastopaneeli ja vastaava luontopaneeli, tämä IPBES, ja tämä on niiden kuva siitä, mikä on nykyinen häviämistahti eri eläinlajistoissa ja sitten kuinka paljon tätä häviötä on tapahtunut tämmöisen esihistoriallisen kauden jälkeen. Ja sitten vielä erikseen niinkin tuore kuin 1980, niin tältä osin. No, siirrytään sitten seuraavaan slaidiin. Ja nyt tullaan sitten vähän lähemmät tätä Kokemäenjokea ja vesiluontoakin. Koska tämän luontokadun torjuaminen on itse asiassa ykkönen, ja tämä vesien hyvä tila myös liittyy tähän, koska ei voida tarjoa luontokatoa huonolaatuisissa vesistöissä. Ja ensinnäkin meillä pitäisi olla veden ja vesistöalueiden ja niiden valuma-alueiden osalta muutamia tällaisia yleisiä periaatteita käytössä. Ja ensimmäinen ympäristövaikutusten arviointimenettely, jolla me arvioidaan maankäytön muutoksia maataloudessa, metsätaloudessa, teollisuudessa ja siitä, minkälainen kuorma siitä tulee tälle vesiekosysteemille. Ja siellä pitäisi olla tuo kuuluisa ei merkittävää haittaa -periaate. Ja tämä koskee myöskin olemassa olevia lupia ja toimintaa. Jos siitä toiminnasta, teollisesta toiminnasta, jätevesistä, maataloudesta, vaikkapa vesivoimasta, on merkittäviä haittoja, ympäristöhaittoja luonnon monimuotoisuudelle tai ilmastonmuutokselle, niin sitä ei pitäisi tehdä. Piste. Eli meidän pitäisi kyetä ruveta purkamaan sellaisia ekosysteemiä merkittävästi tästä eteenpäin nopeutetusti tuhoavia toimintoja. Ja tämän arviointimenettelyn tarkoituksena on juuri se, että me katsomme paitsi niitä uusia rakennuskohteita tai toimintakohteita, niin myöskin maankäytön muutoksia ja myöskin sitä olemassa olevaa teollisuus-, energia- tai muuta toimintaa. Ja silloin kun me mennään luontokatoon, niin enää ei riitä se ei merkittävää haittaa ja sen periaate, vaan meillä pitää olla ennallistaminen ja ylikompensaatio. Meidän pitää aika nopeasti, eli sinne vuoteen 2050 mennessä kyetä ennallistamaan 1/3 meidän laadultaan
huonoista ekosysteemeistä hyviksi, resilienteiksi, uusiutumiskykyisiksi ekosysteemeiksi. Tämä tarkoittaa, että aina silloin kun me mennään ja puututaan luontoon, niin myöskin silloin se vaikutus pitäisi kyetä ylikompensoimaan. Tämä on esimerkiksi kaupungeissa viherrakentamista, tämä on metsäpeltoviljelyn lisäämistä, tämä on monilajisuutta metsissä, tämä on monilajisuutta maataloustuotannossa, tämä on lannoitteiden torjunta-aineiden käytön vähentämistä, dramaattisen nopeita toimenpiteitä mikromuovien osalta ja näin edelleen. Ja silloin on tärkeää, ja tämä tulee myöskin vesiluonnon osalta, se, että meidän pitää ottaa huomioon kokonaiset ekosysteemit. Ja silloin se pitää ottaa se koko ekosysteemiin, eli maaperän mikrobiston, sitten myöskin kasviston ja eläimistön diversiteetti. Ja siinä pitää olla lajirunsaus, eli paljonko niitä lajeja on, mutta myöskin lajin sisäinen runsaus. Ja siinä pitää pyrkiä myöskin tämän lisäämiseen tai niissä tapauksissa, missä se on hyvä, sen säilyttämiseen ja alan laajenemiseen. Ja niin kuin me tiedämme, niin nämä eri elämän muodot ovat toisistaan riippuvaisia. Eli silloin meidän pitää katsoa kokonaisia ekosysteemiä myös niiden systeemisen toiminnallisen vaikuttamisen näkökannasta. Me ei voida sinänsä noihin kalaportaisiinkin, mutta katsoa sitä asiaa pelkän kalaportaan kannalta, vaikka se toki on tärkeä, vaan meillä pitäisi olla myöskin tämän ennallistamisasetuksen mukaisesti ja mosaikki suojelun periaatteen mukaisesti kolmannes meidän huonokuntoisista vesistöistä, monimuotoisia, hyväkuntoisia vesistöjä 30 vuodessa. Ja tämä on melko, meillä on aika paljon tätä metsien ennallistamista tuskiteltu, niin itse asiassa tämä meidän vesistöluonnon ennallistaminen on se isoin urakka, jossa me ei edes ihan tarkkaan vielä tiedetä, mitä kaikkea pitäisi tehdä ja missä. No silloin tärkeää on myöskin se, ja tämä on Ilkka Hanskin periaate, suomalaisen joidenkin biodiversiteettitutkijan periaate, niin meillä pitää olla tämmöinen mosaikkisuoja. Eli periaatteessa kolmannes mun tontista pitäisi olla paikallista biodiversiteettiä suosivaa, myöskin tämän kaupungin alueen, koko Hämeenlinnan, koko Hämeen, koko Suomen, koko Euroopan ja koko maailman. Ja silloin se diversiteetti syntyy vaan tästä pienipiirteisesti lähellä lähtevästä olemassa olevan luontaisen ekosysteemin diversiteetin tilan antamisesta ja sellaista suojelusta. Ja siitä, että me muodostetaan näiden erilaisten ekosysteemitaskujen välille myöskin ekologisia käytäviä ja taataan se suotuisen suojelun taso siellä. Ja mitä nämä ekologiset käytävät sitten tarkoittaa kaikkinensa vesistöluonnon osalta, niin maaluonnon osalta meillä alkaa olla jo aika hyvä käsitys siitä ja myös siitä, mitä pitäisi tehdä. Mutta silloin, kun me mennään esimerkiksi ennallistamaan ja kuntouttamaan olemassa olevia jokia ja vesisysteemejä, niin näiden mallintaminen on vielä pahasti kesken. Me tarvitaan merkittävästi lisää tutkimusta ja osaamista ja panostamista. No seuraavalla PP:llä on lyhyesti tätä EU-biodiversiteettistrategia, joka lähtee siitä mosaikkisuojelun periaatteesta, tästä 30% suojelutavoitteesta, ja sen työkaluna on tämä ennallistamisasetus, jossa tätä velvoitetaan. Tuossa on linkki, mistä sen löydätte. Ja tämä, mitä tämä biodiversiteettistrategia tarkoittaa jokien osalta,
on se, että puhtaan veden ekosysteemiä pitää ennallistaa. Ja jokien luonnollisten toimintoja pitää parantaa. Ja me ollaan muutamilla pienillä jokialueilla, muutamilla vähän isommillakin, kuten Vantaalla sitä tehty, mutta pääsääntöisesti ei. Sitten yhteisen vesipolitiikan puitedirektiivin tavoitteet, jonka mukaan niin sinne vuoteen 2050, ensin ajateltiin vuotta 2030, meillä pitäisi olla suotuisa suojelun taso ja hyvä vesien taso kaikkialla, niin ne tavoitteet tulee saavuttaa, ne koskee myöskin tätä monimuotoisuutta. Ja se vaatisi meidän vesilainsäädännön uudelleen avausta ja sen rakentamista tälle pohjalle, mitä se ei ole siis tehty. Ja se tarkoittaa vaelluskalojen esteiden poistamista, jotta saavutetaan se 25 000 kilometrin vapaasti virtaavien jokien tavoite vuoteen 2030 mennessä. No, seuraavassa PP:ssä muutama sana tästä ennallistamisasetuksesta. Se on työkalu, jolla tätä siis toteutetaan. Ja siitä on neuvottelut parhaillaan vielä käynnissä. Se on siis kesken niin parlamentissa kuin neuvoston puolella. Ja ne yleiset tavoitteet ovat noita samoja. Biologisen monimuotoisuuden lisääminen, ekosysteemipalvelujen turvaaminen ja ilmaston lämpenemisen rajoittaminen 1,5 asteeseen. Euroopan sietokyvyn ja strategisen omavaraisuuden parantaminen ehkäisemällä luonnonkatastrofeja vähentämällä elintarviketurvaan kohdistuvia riskejä. Ja siellä on sitten myös tämä 25 000 kilometrin vapaasti virtavien jokien tavoite ja tämä 30% suojelutavoite. Ja jokainen ennallistamiseen käytetty euro tuottaa moninkertaisesti sijoitetulle pääomalle ne rahat takaisin. Ja tärkeintä on nähdä, että nämä tavoitteet on jäsenmaille, ei siis yksityishenkilöille tai ammatin harjoittajille. Ja sitten jäsenmaiden pitää huolta niiden toteutumista jokaisessa niin kuin omalla alueella ja velvoittaa siltä pohjalta sitten esimerkiksi teollisia toimijoita. No, mitä nämä jokiin kohdistuvat toimenpiteet tarkoittaa konkreettisemmin, niin siinä on ennallistamistoimenpiteet, jotka on tarpeen, jotta näiden eri lueteltujen luontotyyppien, joiden tila ei ole hyvä, niin mitä niiden parantamiseksi hyvälle tasolle tarvitaan. Ja niitä on toteutettava vähintään 30% vuoteen 2030 mennessä ja vähintään 90% vuoteen 2050 mennessä näiden tiettyjen luontotyyppien suhteen. Mutta on tärkeää muistaa tuo Ilkka-Hanski-periaate, että se koskee myöskin sitä, että me ehkäistään sitä olemassa olevien runsaiden luontotyyppien katoa ja pidetään niiden suotuisesta tasosta huolta. Ja sitten sitä kautta myöskin pitää katsoa, että nämä luontotyyppien kytkeytyneisyys, eli nämä ekologiset käytävät, ja arvioida se myöskin vesialueiden osalta. Ja sitten tärkeää on tuo 7. artikla jokien luonnollisten yhteyksien ja niihin liittyvien tulvasateiden luonnollisten toimistojen ennallistaminen. Ja tämähän on aika retuperällä ympäri Eurooppaa, mutta myöskin meillä Suomessa. Ja tämä on hyvin tärkeä myöskin sateisuuksien, äärisateisuuksien lisääntyessä, jolloin me tarvitaan erityistoimenpiteitä. Ja silloin on poistettava ne esteet, ja ne on ensin yksilöitävä, mitä ne on, jolla voidaan vaikuttaa siihen virtaavuuteen. Ja sitten tässä on se 25 000 kilometrin ennallistamistavoite.
tavoite vapaasti virtaaviin jokiin vuoteen 2030 mennessä. Ja tämä pitäisi katsoa aika tarkkaan, mitä se nyt sitten Suomessa ja myös Kokemäenjoen osalta tarkoittaa. Ja sieltä on poistettava ne pitkittäissivuttaissuuntaiset yhteyksien esteet niin, että näitä esteitä poistettaessa on ensisijaisesti puututtava vanhentuneisiin esteisiin, joita enää tarvitse uusiutuvan energian sisävesiliikenteen, vesihuollon tai muun käytön osalta. Ja tämä alkaa tietysti pienemmistä vesistöistä, tuostakin jo voi päätellä niin ensin. Ja sitten myöskin muut tarpeelliset toimenpiteet on tehtävä ja siitä on raportoitava. No katsotaan sitten kaloja erikseen. Nämä kaikki tähtää samaa. Tämä kalat on sitten se seuraava PowerPointti. Ja kalojen ja niiden alueiden suojelusta pintavesissä säädellään kolmella EU-lainsäädännöllä. Tämä luontidirektiivi, vesipuitedirektiivi ja ankeriasetus. Ja nämä tulee sitten tämä ennallistamisasetuksen lisäksi. Ja muistutuksena teille vaan tuo luontodirektiivi, joka on siinä seuraavassa slaidissa, niin sen tavoite on suojella luontotyyppejä sekä luonnonvaraista elimistöä ja kasvistoa EU:ssa. Ja tällä perusteella jokaisen jäsenvaltion nimettävä erityisiä suojelualueita, jotta voidaan suojella niitä tärkeitä luontotyyppejä ja siellä olevia lajeja. Ja osa näistä on kaloja, myös meidän kalakannat on hyvin nopeasti katoamassa ja vääristymässä, jolloin niin kuin tällä tulee erityismerkitys myöskin siihen, minkälaisia vesistön luontaisia kulkureittejä meillä on, mikä on se luontainen muu kasvisto siellä ja eliöstö, jotta se takaa tällä kalakannoille riittävän elinympäristön ja mikä on se kalojen liikkumis- ja lisääntymisliikkuvuusmahdollisuudet. Ja nämä elinympäristöjen parantamiset saattaa edellyttää direktiivin mukaan, mutta käytännössä myös koko maan joilla ja meillä ne edellyttää niitä toimenpiteitä, mitä tarvitaan kalalajien vaelluksen parantamiseksi. No seuraava muistuttaa tämän vesipuitedirektiivin, joka on kohtuullisen uusi, ja se luo puitteet pintavesimuodostumien suojelulle ja hoidolle. Eli siellä on joet, järvet, siirtymä- ja rannikkovedet. Ja tämä direktiivi edellyttää aika kunnianhimoisesti, että jäsenvaltiot saavuttaa hyvän ekologisen tilan kaikissa vesistöissä. Eli tämä on itse asiassa ennallistamisasetustakin tiukempi tavoitetaso, koska tämä sisältää myös kalojen suojelun ja sen, että niiden vaeltamista ei estetä. Jäsenvaltioiden on valvottava näitä vesistöjä, huolehdittava vesistöalueista, tyypitettävä ne, laadittava vesipiirien hoitosuunnitelmat ja arvioitava vedenlaatu suhteessa ekologiseen tilaan ja tehtävä sitten myös ne toimenpidesuositukset, mitä tarvitaan. No sitten vielä mainitsen, täällä on sellainen seikka kuin ankeriasasetus, joka pyrkii erityisesti varmistamaan Euroopan ankeriaskannan elpymisen, joka on ollut tämmöinen erityinen jyrkästi vähentynyt kalalaji tässä viime aikoina. Sitten sen ankeriasasetus PowerPointin jälkeen viimeisenä PowerPointina teillä on hyviä esimerkkejä, eli esimerkkejä tästä vesidirektiivi-implementoinnista ja kalateiden suunnittelusta löytyy tuosta linkistä. Tässäpä tämmöinen pieni katsaus toivotun mukaisesti tähän aiheeseen, ja jos teillä on kysymyksiä tai kommentteja, niin mielelläni osallistun nyt sitä keskusteluun. Kiitoksia Sirpa Pietikäinen. Oliko osallistujilla mielessä monta kysymystä vai alkaako jo väsymys painaa?
uupumus ja nälkä. Jukka Jormala. Olisin halunnut sellaista täsmennystä, Sirpa, sinultakin tähän kysymykseen, kun on ollut kysymys tästä biodiversiteettistrategiasta ja tästä 25 000 kilometristä, että se koskisi vain niin sanottuja tavallisia vesistöjä, ei voimakkaasti muutettuja vesistöjä. Mutta tätä kysyttiin erityisesti Ville Niinistön kautta siellä Delgado Rosalta, joka on siis tämä biodiversiteetin johtaja komissiossa. Ja hän totesi sen suoraan, että kyllä se koskee myöskin voimakkaasti muutettuja vesistöjä. Ja juuri näitä siis tällaisia, niin kuin Kokemäenjoki, jossa on voimalaitoksia ja jossa on niitä esteitä, sehän on loogista, että sen pitäisi koskea niitä, eikä vain sellaisia, joissa on esimerkiksi nyt sitten direktiivilajeja tai jossa on pelkästään tai on erityisesti näitä natura-alueita tai jotakin, niin mitä sä sanot tähän, että miten pitäisi toimia nyt sitten näissä voimakkaasti muutettuissa vesissä? Mikä käsitys sulla on? No tämä on semmoinen asia, mitä nyt pitää heti, kun me saadaan tämä uusi hallitus, oli sen sitten minkälainen on, niin kysyä uudelta hallitukselta ryhtyä panostamaan tähän. Ja sehän tähän vaatii sen kansallisen suunnittelun ja suunnitelman. Kyllä tämä on aivan itsestään selvästi ilman toista kysymistä, niin koskee myöskin kaikkia vesistöjä. Mitäs järki siinä nyt sitten olisi, että kaikkein isoimmat ja pilatuimmat olisivat sen ulkopuolella. Sen toteuttamisaikataulussa on lähdetty siitä, että aloitetaan ensin näistä pienemmistä, jo niin kuin helpommista ja jo kartoitetuista alueista liikkeelle, mutta kyllä se koskee kaikkia vesistöjä, niin kuin se koskee tämä koko ennallistamisasetus, se koskee maataloutta, taajamia, kaupunkeja ja ei, Helsinki ei voi kompensoida Kainuulla omaa viherdiversiteettiaan ja se koskee metsiä ja se koskee järviä ja jokia. Eli tämä on semmoinen asia, joka unohtuu helposti näissä keskusteluissa. Ja siellä puhutaan kyllä ihan yksiselitteisesti tästä kolmanneksen ennallistamisvelvoitteista myös niin kuin yleisellä tasolla. Saijapoliisin sykeistä mä vaan ehkä jatkan tähän. Siis se ongelma nimenomaan mun mielestä on se, että siellä kun luontodirektiivin luontotyyppejähän siellä niin kuin se 30% tavoite tavallaan koskee. Ja sitten meillä taas Fennoskandian suuret joet on se luontotyyppi. Meillä on hyvin vähän luonnontilasta, näitä Fennoskandian luonnontilasta jokireitit, että meillä ei juurikaan ole niitä, jolloin sitten se luontodirektiivin laskentahan ei, siihen ei tavallaan nämä voimakkaasti muutetut kuulu. Mutta se, että sitten kun me lähdetään laskemaan sitä vapautettujen virtavesien määrää, niin toki siinä mun mielestä kanssa ei ole niinku, ei siinä voi olla mitään väliä, että mistä se lasketaan. Mutta se luontodirektiivi, luontotyyppi tuo siihen sen ongelman siihen, että mitä se tavallaan koskee. Ja sen takia niitä pitäisi jotenkin, se pitäisi ottaa laajemmin ja just sen toiminnan kannalta, ei pelkästään katsoa sitä direktiivin luontotyyppejä, vaan sitä virtavesiä kokonaisuutena ja sitä toimintaa. No, tässä on se, että meidän pitää tarkistella näitä kaikkea kolmea direktiiviä myös samanaikaisesti. Ja se tulee ennen kaikkea sieltä ennallistamisasetuksesta, tämä yleisvelvoite ja biodiversiteettistrategiasta. Ja se tulee suoraan myös vesipuitedirektiivistä. Ja luontodirektiivi sitten tarkentaa sitä näiden tiettyjen erityisalueiden ja lajien osalta, eli sen luonnontilaisuuden osalta. Mutta silloin kun me katsotaan näitä kolmea kokonaisuutena, niin ei voi tulla siihen johtopäätökseen, etteikö se koskisi myös sellaisia isoja alueita, niin kuin Kokemäenjoki. Kiitos. Oliko vielä tähän? Joo, siis tämä on oikeastaan seuraava, anteeksi mä tässä väliin, mutta sitten toinen asia, niin näitä siis vesilain muutokset ja se, mitä me tarvittaisiin, niin mä kaipaan kyllä tosiaan painostusta myös komission suunnalta siihen, että meillä se vesilaki muutettaisiin, sitä tarkistusta lähdettäisiin tekemään.
Et se ei tapahdu meillä kansallisesti ja sanotaanko, että varsinkaan tulevan hallituksen aikana, että toivon, että sieltä saadaan painostusta siihen. Niin, vesilain muutos on ollut käsittelyssä kahdessa hallituksessa, jos nyt kolmas aloittaa. Heikki. Joo, Heikki Salkangas, ammattikalastaja. Mä olisin kysynyt tästä Algerias asetuksesta, että mikä siinä on, että on kansallista, että tuo minua ammattikalastajana tämä Algerias asetus koskee, jos mä saan väärään aikaan Algeria, niin se on 3 500 € sakkoa, mutta vesivoimalaitoksia tämä ei koske ollenkaan. Mä en tiedä, että olisi mitään tehty Suomessa sen eteen, ettei silppuunu alas vaeltavat uhanalaiset ankeriaat näissä turbiineissa. Ei ole korvaakaan lutkautettu, vaikka tämä on mukamassa joku direktiivi, jossa pitäisi erikseen suojella tätä ankarasti tätä ankeriaskantaa. Mutta meillä ei ainakaan ole tehty mitään muuta kuin yksityistä ihmistä kyllä voidaan tästä kurmuttaa, mutta ei sitä, joka sitä pääasiassa uhkaa. Alasvaellus ja vesivoima. Sirpa. Mä toivoisin, että tästä voisit lähettää mulle sähköpostia. Voitaisiin palata myöhemmin. Kun se asetus tulee suoraan sellaisenaan voimaan ilman kansallista lainsäädäntöä, niin kuin tiedätte. Ja kyllä se jo koskee kalastajia ja yksityisiä ihmisiä. Mutta kyllä sen teoriassa se koskee myös ja sen pitää koskea näitä voimalaitoksia ja muita toimijoita. Mutta mä en ole tästä, mun pitää selvittää sitä. Mä en ole ihan varma, miten sitä on tulkittu ja mitä siinä pitäisi tehdä, jos tämä tulkinta ei ole ollut riittävän selvä. Myös tämä muu toiminta, joka haittaa ja minkä tyyppistä se sitten käytännössä on, niin mä mielelläni kuulisin tästä lisää ja perehtyisin sitten myöhemmin vielä tarkemmin.